Moikka! Mä en olekaan tämmöistä videoa aikaisemmin tehnyt. Pahoittelut, jos olen epäselvä. Yritän parhaani. Meillä on tässä edessä tämmönen esimerkkikuva. Mun tarkoituksena on laajentaa sun mahdollisuuksia tehdä omia kuvia, eikä niin kuin tämä kyseinen on esimerkiksi tehty, että kaveri Raukka joutui juoksemaan kenttää ympäri ennen kuin mä sain tämän kuvan. Helppo ja aika nopea saada se itse aikaiseksi on sellainen ohjelma kuin Paint 3D. Siihen mennään seuraavaksi, eli Paint 3D on ohjelma, jossa sä saat helpolla, nopealla tavalla sun kuviin lisää variaatioita. Lähdetään ensin, mä otin tänne vähän kuvia meille, ja mä ajattelin, että lähdetään ei nyt ihan samanlaista kuvaa tehdä, mutta esimerkki siitä, mitä kaikkea on mahdollista. Taustassa kannattaa aina, kun otat pelin puolella kuvaa, niin katsoa, että täällä ympärillä ei olisi kauheasti mitään. Ideaali vielä tilanne voisi olla se, että tämä hevonen on kokonaan tässä lattian päällä, mutta tähän johtuu myös tämä näkökulma on nyt tässä kuvassa ollut oleellinen. Eli me halutaan tuolta toi hevonen irti, eli klikataan täältä tämä älykäs valinta. Meille tulee tämmönen palloreunainen sininen kehys tähän kuvan ympärille. Se mitä me lähdetään nyt tekemään on se, että me lähdetään irrottamaan tätä hevosta tuosta taustasta. Se tapahtuu näin, että mä pienennän vaan näistä palloista tätä aluetta. Sen jälkeen me mennään oikeaan nurkkaan. Täällä on tekstinä seuraava. Näette, että tähän kuvaan tuli tämmönen vihreä reunus tähän hevoseen. Nyt niin kuin me huomataan, niin täältä puuttuu vähän korvaa sun muuta. Ei hätää, se hoituu näin. Klikataan täältä oikeasta nurkasta. Mennään uudestaan, eli täältä oikeasta nurkasta. Ja painetaan se seuraava. Ja kun se kuvasta puuttuu jotain, niin annetaan tämän lisää olla päällä. Mennään venyttämään tietyllä tapaa tätä vihreätä reunusta. Ja saatiin korva näkyviin. Me voidaan myös täällä näkyy, että suitsissa ei ole noita, eli jos ne haluu mukaan, sitten sä lähdet vaan laajentamaan sitä sun kuvaa. En tiedä kuinka oleellinen toi osa on, mutta otetaan sekin nyt mukaan. Sitten vaan katsotaan, että okei, nyt mun mielestä mulla on kaikki. Nyt satulasta jää vähän tohon. Voitais me sekin nyt varmuuden vuoksi ottaa mukaan. Se ei haittaa, mä näytän sen sitten. Jos tässä kuvassa olisi nyt jotain sellaista tämän vihreän viivan sisäpuolella, että sä haluaisit poistaa, niin se onnistuu täältä samasta, mutta klikkaat vaan ton kumin päälle. Ja sen jälkeen mä voisin nyt, tehdään siitä nyt sit korvaton. Näin. Aina jos tulee virhe täällä yläreunassa oikealla on kumoa, niin sitä klikkaamalla pääset peruuttaa askeleita taaksepäin. Nyt mä oon omasta mielestäni valmis ja mä haluan tämän hevosen irti täältä taustasta. Mennään taas tänne oikeaan reunaan, painetaan valmis. Nyt meille tuli tämmönen irroteltava kopputi tänne. Kop kop kop. Joo, okei, ei ollut hauskaa. Musta se oli silti hauska. Klikataan hiiren oikeeta, tulee valikko ja painetaan leikkaa. Nyt mä menen tänne vasemmalle ja painan uusi. Mä en halua tallentaa tota, koska mä en tee sillä mitään. Painetaan taas hiiren oikeeta ja liitetään se hevonen tähän näin. Seuraava tehtävä meillä on se, että me ei haluta sinne todennäköisesti tätä valkoista taustaa täällä, niin me painetaan piirtoalusta, otetaan se läpinäkyväksi. Niin nyt meillä on vain ja ainoastaan tämä hevonen tässä näkyvissä. Tämän jälkeen painetaan valikko ja tallennetaan tämä meidän kuva. Silloin sulla pitäisi tulla ruutuun tämmönen harmaa valkoruudullinen pohja ja se hevonen on siinä. Tai minkä kuvan olet halunnut. Laitetaanpas sinne heponen tiedoston nimeksi ja painetaan tallenna. Seuraava onkin sitten, että mihin me halutaan tämä meidän kuva laittaa, niin painetaan valikko, otetaan avaa, koska mulla on siellä nyt
ei tarvitse uudestaan tallentaa. Otetaan täältä seuraava kuva. Mulla olisi täällä tämmönen kuva ja mä haluan nyt lisätä sen meidän juuri työstämän kuvan tähän, niin mennään vaan täältä valikosta ja painetaan lisää. Täällä tulee heponen vastaan, klikataan avaa. Nyt meillä on se meidän luoma kuva äsken tässä. Kuten näkyy, sä voit venyttää sitä, sä voit pienentää, kaventaa, sä voit myös pistää sen niin, että se jatkuu tänne kuvan ulkopuolelle. Toki silloin se ei näy siinä sun lopullisessa, eli vaan toi kuvan rajat on tossa tässä reunassa menee. Mutta tällä saa kivoja, että haluuko kuinka paljon siitä, näkyisikö vaikka vähän huopaa tai jotain. Nyt jos me oltaisiin tyytyväisiä, mutta mä en nyt ihan vielä tyytyväinen oo, koska toi toinen lähenee tässä kulmassa, niin mä menen tänne oikealle, täällä reunassa on vielä lisäsäätöjä. Me kierretään, käännetään, väännetään sitä vähän toiseen suuntaan. Kokeillaan, miten se toimii. Ei. Kyllä me taidetaan pitää se siinä alkuperäisessä. Sitten sä voit klikata vaan johonkin kohtaan tuolla ja tallentaa. Laitetaan sille nimeksi vaikka, että maastossa. Pahoittelut. Nyt meidän kuva on valmis. Nyt meidän ei tarvitse enää tehdä mitään muuta kuin katsoa meidän hienoa tulosta, joka löytyy täältä. Nyt se kuva on valmis. Mä linkkaan teille ton Paint 3D:n ohjelman latauksen, jos ei teillä sitä koneella ole. Tää on mun mielestä helppo, nopea ja pelissä pystyy itse tekemään kivoja kuvia. Mutta tämmöisiä vinkkejä tällä kertaa. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa ja kiitos kun katsoit tämän videon. Moikka!